ja samalla setorilla ja herra antaa neuvoja ja rouva kehuu. Oikeastaan herra kehuu, jotta voittamaanhan tänne on tultu. Vuosimalli 55 ja K-mallin setorilla, eli kolmas naisten sarjan edustaja. Ja jos yhtään tulostaulua täältä tutkitahan, niin kerron ihan, jos teillä on kellot siellä mukana. Tammelan Merja 1727 K-mallilla. Ja mihinäs meillä sitten oli tämä toinen edustaja, kun sen täältä löydän, eihän minä täältä mitään löydä tämä kinta niin paljon, mutta ei mitään. Nyt lähdetään jännittämään Kuntolon Tiinan naisten sarjan K-mallin ja Pomppo. Ja pysyy suorana, pysyy K-malli, lähtee ja savua tulee justiin ilmoitussetorista sitä tuossa. Kaikki 25 heppaa oli käytössä vuosi 55 mallin K-setori. Ja näin on, kuulkaa hyvät ystävät, aika ajot saatu ajettua, kun jännittää. Ja seuraavaksi meitä ilahduttaa väliaiko-ohjelma. Tuolta tulee välittömästi lista. Tänne tiedetään, ketkä on missäkin finaalissa, mutta en kerro niitä vielä. Ja Kuntolon Tiina 10.31. Itse varmuutta uhkuen. Hän on myöskin, muistakaa, arpamyyjä, käykää häneltä ostamassa arpoja, jos hän enää kerkiää tämän nimikirjoituksen jälkeen mihinkään. Mutta näin on aika-ajot suoritettu.